Morjesta vaan kaikille, se on Janek Vlogs tässä näin. Ja tervetuloa katsomaan jalkapallon EM-karsintaottelun Italia-Suomi-otteluennakkoa. Kyseessä on siis karsinat vuoden 2020 EM-kisoihin. Ja lohko J:ssä pelaa siis Suomi. Ja ensimmäisenä Suomi kohtaa vieraissa Italian. Ja tässä otetaan ihan pikaisesti alkuun tätä historiaa vähän, mitä nämä joukkueet on esiintynyt EM-kisoissa, onko ne päässyt sinne ollenkaan, jne. Elikkä Italia ykköskorin maana tosiaan on ollut 15 kertaa karsimassa ja 9 kertaa ollut kisoissa. Kultaa on tullut kerran, hopeta 2 kertaa ja sitten ollaan kerran oltu välierissä ja sitä kautta tavallaan pronssimitalisteja, kun sitä pronssiottelua ei ole pelattu. Ja sitten kakkoskorista Bosnia-Herzegovina, 5 kertaa ollut karsimassa eikä kertaakaan päässyt kisoihin asti. Ja sitten meidän Suomi, surullista kun se onkin, niin 17 kertaa ollaan karsittu ja 0 kertaa ollaan päästy kisoihin. Ehkä nyt ensimmäistä kertaa, kenties. Kreikka neloskorista, 15 kertaa karsinut ja 4 kertaa ollut kisoissa ja siellä on sitten tuo historiallinen kultamitali tuolta vuodelta 2004. Ja sitten vitoskorista Armenia, 6 kertaa karsinut ja 0 kertaa päässyt kisoihin. Ja sitten viimeisenä kutoskorista Liechtenstein, 15 kertaa karsinut ja 0 kertaa ollut kisoissa. Eli sielläkään ei kovin iloiset ole nuo lukemat. Sitten vielä kommentti tuosta Nations Leagueasta, joka nyt toimii tavallaan takaporttina, että voi päästä sitäkin kautta kisoihin, jos karsinoissa ei natsaa, niin Suomi tosiaan, niin kuten kaikki tiedetään, Suomi voitti oman lohkonsa Nations Leagueassa ja pääsee sitä kautta, jos tätä kautta ei päästä kisoihin, niin pääsee sitten vielä jatkokarsintaan siellä pelaamaan jatkopaikasta. Ja Italia oli sitten vastaavasti omassa lohkossaan kakkonen Portugalin jälkeen, ja se tarkoittaa sitä, että Italialla ei ole sitä takaporttimahdollisuutta, mutta ne säilyi kuitenkin sitten siinä A-divarissa, kun ne tuli kakkoskesta. Puola putosi sitten siitä lohkosta B-divariin. Ja lisäsin tuohon vielä tuon tiedon tosiaan, että miten historiassa Suomi ja Italia on pelannut, kun ne on kohdannut toisensa. Suomi on saanut 0 voittoa, tasan on pelattu 1 kerran. Itse asiassa oli joku karsinnat tässä, muistaakseni olikohan 2000-luvun alkupuolella. Ja Italia on voittanut sitten 11 kertaa, eli historia ei ole niin sanotusti Suomen puolella, mutta näähän on vaan tilastoja ja tämä on ihan uusi peli. Eli ne nyt ei sinänsä merkitse mitään. Sitten käydään katsoa vähän missä tämä ottelu pelataan ja millaisissa olosuhteissa. No joo, tosiaan. Ottelu pelataan tuolla Udinessa, Stadio Friulilla, joka on tuon Udinessen kotikenttä myös. Stadionin kapasiteetti on 25 114 ja se on hybridinurmi, eli se tarkoittaa, että se on tämmöinen niin kuin luonnonurmen ja keinonurmen tavallaan yhdistelmä. Eli se on ilmeisesti luonnonurmi, jossa on sitten jotain tämmöisiä tekonurmen kuituja jotenkin mukana. Suomalaisia kuulin, että olisi ilmeisesti joku 500, ainakin joitakin päiviä sitten 500 tulossa. Vissiin oli Rive jossakin haastattelussa sanon, näin ainakin kuulin. Eli veikkaisin, että noin 500-600 suomalaista tulee olemaan paikalla ehkä. Ja yhteensä noin 15 000. Ehkä riippuen vähän siitä, että kuinka innossaan italialaiset lähtee kattoon tätä matsia. Että toki karsintojen eka peli, mutta Italiallakin on ollut vähän laskusuhdanteessa tuo. Varsinkin viime kisat oli pettymys, no MM-kisat kun ei päästy ollenkaan mukaan näin, että millä fiiliksellä italialaiset on majusta tällä hetkellä. Mutta kai siellä nyt 15 000 ainakin tulee olemaan. Sää näytti eilen, eli tiistaina, että pelin aikaan olisi noin plus 8 astetta lämmintä ja selkeää. Eli ihan hyvissä olosuhteissa päästään pelaamaan tuo ottelu, mikä on tietty hyvä homma, että saadaan ihan hyvä peli pystyyn. Sitten käydään katsoa, että millaiset joukkueet nimettiin sitten päävalmentajien toimesta molemmille joukkueille. No joo, käydään sitten seuraavaksi katsomassa molempien joukkueiden noin nimetyt
kokoonpanot. Ja käydään ensin katsomassa Suomen kokoonpano. Ja tässä on sitten vastaavasti Italian nimetty joukko. Ja sitten käydään katsomassa vähän miltä tuo poissaololista näyttää. Eli tässä mulla on nyt poissaolot, jotka on nyt niin kuin eilisen ja tämän päivän aikana, miltä tuo lista on näyttänyt. Eli nyt tänään on keskiviikko, eli tämä on tämänhetkinen tilanne mun tiedon mukaan. Eli voi olla, että tulee vielä muuttujia tässä ennen lauantaita, mutta tällä hetkellä se näyttää tältä. Eli Suomella on aika surullinen tuo lista. Tosiaan ehkä pahin juttu on se, että Uronen ja Raitala, eli meidän ykköslaitapakit, puuttuu kokonaan kokoonpanosta. Eli se on niin kuin todella ikävä juttu. Sitten myös Jasse Tuominen, joka oli aika hyvä noissa Nations Leaguean peleissä, justiin tätä pressipeliä luomaan vastustajan päähän, niin on myös poissa. Sen lisäksi Saksela, Scrub, Jeremenko ja Joel Pohjanpalo on poissa, eli myös niin kuin sitten hyökkäyspään pelaajistossa on aika paljon puutteita, mutta onneksi nyt Teemu Pukki on sentään kunnossa, joka on nyt tällä hetkellä Suomen ykkösyökkäjä. Ja Rive on ainakin julistanut, että tuo Karjalainen ja Sumusalo tulee paikkaamaan sitten näitä poissa olevia kavereita. Eli siinä on kaksi kaveria nimetty nyt ainakin paikkaamaan. Sitten Italialla, joko loukkaantumisten takia tai sitten ei ole vaan nimetty mukaan, niin siellä nyt on ainakin Balotelli, Belotti ja Insigne. Eli tuossa nyt melko hyökkäävät pelaajat niin puuttuu sieltä, mutta kyllä siellä on kovia pelaajia kuitenkin. Eli ja mulla ei ole tietoa, että onko sinne nimetty ketään lisää mukaan. Insigne oli ainakin loukkaantunut, sen mä tiedän. Balotelli jätettiin vaan valitsematta kumman syystä. Otettiin sinne veteraanikaveri sitten tilalle. Mutta käydään sitten seuraavaksi katsomassa, että mitä mä oon veikannut, että on nuo avauskokoonpanot. No joo, eli tältä näyttäisi sitten meikäläisen veikkaukset noista avauskokoonpanoista. Eli uskon, että Suomi tulee lähteen otteluun 4-4-2 taktiikalla, eli tällä millä nyt ollaan tähänkin asti pelattu Riven alaisuudessa pääasiassa. Eli siellä olisi sitten maalissa Radetski, toppariparina Arajuuri Toivio, joka on toiminut hyvin tähän asti. Sitten tämä ikävä laitapakkitilanne, niin uskon, että ei siellä oikein ole muita nyt kuin laittaa sitten tuonne Juha Pirinen vasemmalle ja sitten Albin Granlund oikealle. Että toivon mukaan puolustus pelaa mahdollisimman tiivinä pakkana, jolloin sitten Italia ei pääse myllyttämään noiden laitojen kautta ihan totaalisesti tuota peliä, että saadaan estettyä ne vaaralliset tilanteet Italialle. Ja uskon sitten, että mahdollisesti Väisänen tulee jossain kohtaa, koska puolustus tulee olemaan isossa roolissa tässä pelissä Suomella, eli joudutaan ottamaan paljon vastaan hyökkäyksiä, eli saattaa olla, että Väisänen tulee ehkä kentälle jossain kohtaa, niin saadaan sitten joku pakki sinne vireenä kentälle myöskin. Keskikentällä uskon, että keskusta lähtee Sparv-Kamara-kaksikolla liikkeelle. Kamara on myös hyvin ottanut tuon roolin tuolla Rangersissa, eli on päässyt avauskokoonpanon mieheksi. Toki sitten Schüllerkin olisi siihen vaihtoehto, ja on ollut muutenkin, Schüllerkin oli jossain kohtaa aika hazardi, ja itsekin olin sitä mieltä, että miksi tuo kaveri on tuolla kentällä, mutta sitten näissä viime peleissä, missä se on esiintynyt, niin on ollut oikeastaan ihan hyvä, eli on myös ihan hyvä vaihtoehto tuohon keskelle. Laidalla sitten, niin mä laitoin nyt tuohon Soirin, tiedän, että se ei ole saanut peliaikaa oikeastaan ollenkaan, eli siinä mielessä on vähän ehkä kysymysmerkki, mutta toisaalta Soiri on niitä harvoja pelaajia Suomen joukkoissa, jotka pystyy oikeasti haastamaan sieltä laidasta ja luomaan niitä paikkoja sitten nopeuden ja tämän teknisen osaamisen avulla. Ja sitten Luudon tuolla oikealla laidalla. Sitten hyökkäys kaksikkona. No, itse oikeutus Teemu Pukki tietenkin. Ja sitten laitoin siihen kaveriksi tuon Jensenin. Voi olla tietty, että siinä voisi olla Kappe Hämäläinenkin, mutta
Ehkä mä sanoisin, että Jensen on nyt se, joka siellä tulee avaamaan. Ehkä Kappe voisi jossain kohtaa tulla kentällä. Mutta se jää nähtäväksi. Sitten Italia, mitä nyt tutkiskelin niiden viime otteluita, viimeiset 5-6 ottelua, niin tuo 4-3-3 on ollut aika suosittu taktiikka siellä. Ja uskon, että lähtee tähänkin peliin, sillä Italia nyt tulee olemaan se hyökkäävämpi joukkue, niin uskon, että tuolla tulee sitten Italia lähteen peliin. Tosiaan Donnarumma avaa maalissa, toppariparina sitten Chiellini, Bonucci. Eli siellä on vahva topparipari Pukilla ja Jensenillä vastassa sitten, eli ei ole todellakaan helppo tehdä maaleja. Laitapakkeena sitten Biragi ja Florenzi. Ja keskikentällä sitten keskellä pyörittää peliä Jorginho. Ja sitten tuossa laidan puolilla pelaa sitten Barella ja Verratti. Ja kärjessä sitten kolme miestä myös niin ikään. Eli Immobile todennäköisesti tulee olemaan siinä keskellä. Ja Bernardeschi ja Chiesa sitten laitahyökkääjinä. Ja käydään sitten vielä katsomassa vähän, että miltä nuo joukkueiden taktiikat tulee ehkä tässä pelissä näyttämään. No joo, ja sitten vähän lyhyesti taktiikoista, millaisia on ajatellut, että tässä pelissä tullaan näkemään. Eli no, ymmärrettävästi Suomi tulee pohjaamaan pelinsä vastahyökkäyksiin. Ja tässä on sitten Lud ja Soiri aika isossa roolissa, justiin, että jos saataisiin sieltä laitojen kautta nopeita hyökkäyksiä, haastoja sieltä ehkä sitten keskelle Pukille palloa. Ja sitten tuo Teemu Pukki, tietenkin, että pystyisikö esimerkiksi hyviä yksilösuorituksia tekemään, läpiajot tällaiset, niin kuin, että siellä on tietty kovia puolustajia, topparipari on aika kova, eli ei todellakaan tule helppo homma Pukille, mutta Pukki on nyt kuitenkin suht vikkelä ja on aika kliininen viimeistelijä ollut tuolla Norwichissakin, että jos saadaan vaan niin kuin jakelukuntoon, niin eiköhän Pukki nyt sieltä ainakin yhden pöntön saa heitettyä. Ja Italia sitten hallitsee peliä, tulee pitämään paljon palloa, hyödyttämään peliä Suomen puolelle. Ja siinä on sitten se, että kuinka Italian pää kestää, jos Suomi pitää puolustaa tiiviisti, parkkeeraa bussin hyvin sinne, niin rupeako sitten meneen ihon alle, jos ei sitä maalia tuukkaan. Eli rupeako tämä avaan Suomelle mahdollisuuksia. Sitten tietenkin hyökkäykset laidoista. Eli jos siellä on Italian scoutit tehnyt hyvin hommansa, niin ne ehkä osaa ohjeistaa pelaajia sitten pyrkiä laitojen kautta, koska siellä nyt on tosiaan vähän heikommat laitapakit tällä kertaa Suomella käytössä, niin laitojen kautta saattaa tulla paljon hyökkäyksiä sitten Italian toimesta. Ja sitten mitä mä nyt veikkaisin, että peli loppuu, niin mä uskon, että se Pukki käy sen yhden siellä ainakin tekemässä Suomelle, eli joko sieltä tulee Kiimanen 0-1 voitto tai sitten myös hyvä tulos, joka olisi 1-1 tasuri esimerkiksi. Eli tasapelikin olisi todella hyvä tulos Suomelle tässä. Ja tappiokaan ei ole maailmanloppu. Että tässä nyt sanoisin itsekin, että isompi haaste tulee olemaan, että pitää Bosnia sekä Kreikka pystyä niin kuin hoitamaan niin kuin, ja ottaa sieltä niitä hyviä pistepotteja. Ja tietenkin sitten Liechtenstein ja Armenia pitää kyllä niin kuin nollata ihan täysin, että sieltä pitää ottaa täydet pinnat. Kyllä, että ei ole varaa menettää näitä jengejä vastaan yhtään pisteitä. Eli Armenia vastaan seuraavassa pelissä on kyllä ainakin pakkovoitto, kävi tässä miten kävi. Mutta tosiaan sitten huomenna pelataan myös Bosnia ja Armenia. Uskoisin, että Bosnia vie, sanotaan 2-1. Armenia on kuitenkin pystyy pistämään kampoihin näille kovemmille jengeille, sitäkin on nähty historiassa. Ja Liechtenstein, Kreikka, uskoisin, että aika semmoinen nihkeä peli siellä. Kreikka onnistuu kuitenkin sen voiton sieltä kairaamaan. Mutta tällaisilla spekseillä lähdetään tähän peliin. Ja jos tykkäsitte videosta, niin heittäkää ehdottomasti peukkua. Pistäkää mun kanava tilaukseen. Näitä tulee ehdottomasti siis lisää myös tulevaisuudessa. Tuun tekemään Armenia-pelistä nyt ja sitten kesällä on sitten seuraavat karsintapelit, niin silloin tulee myös sitten otteluennakkoa. Eli pistäkää kanava tilaukseen ja painakaa myös sitä kelloa tuossa
tilauspainikkeen vieressä, niin te saatte aina ilmoituksen, kun multa tulee uusi video. Et multa nyt tulee noita syömiseen liittyviäkin videoita, mutta näitä tulee sitten aina näin karsintapelien alla, niin osaatte sitten katsoa, jos olette jalkapalloihmisiä, että nyt tulee mulle kiinnostavaa materiaalia. Mutta ei kai siinä sen kummempia. Meikäläinen kiittää ja kuittaa, ja eiköhän kannusteta Huuhkajat voittoon lauantaina. Se on moro!